Moi. Mä laitoin tähän kuvaukseen tällaisen kauniin ja stylatun hatun, mutta mä haluan, että nimenomaan puhutaan mun mielipiteistä ja asioista, enkä missään nimessä halua, että kiinnitätte huomiota tähän monen mielestä seksikkääseen hattuun. Toinen asia. Mun on pakko korjata viime kertaista virhettäni, koska vastuunne media, jota BNTV tietysti on, toimii niin, että jos tekee virheen, niin korjaa sen. Eli viimeksi sanoin, että apulaisprofessori Pauli Rautiainen olisi hallituksen ravintolarajoitusesitystä pitänyt ehkäpä vuosikymmenen epäonnistuneimpana hallituksen esityksenä. Näin Rautiainen ei sanonut. Sen sijaan hän sanoi näin tästä matkustusrajoitusesityksestä. Se on eri juttu, että myös tämä ravintolarajoitusesitys todettiin perustuslain vastaiseksi ja sosiaali- ja terveysvaliokunta sitä sitten korjaili, mutta siitä Rautianen ei siis näin sanonut. Virheistä tulee mieleen, että me myös kokoomuksessa teimme virheen, kun möimme Fortumin sähköverkot Karunalle. Nyt hän on käynyt niin, että Karuna ja muutkin sähköyhtiöt, eivät kaikki, ovat monopolinsa turvin suorastaan ryöstöhinnoitelleet ja jokainen on voinut nähdä, miten siirtohinnat nousee huikeita vauhtia. Niinpä haastoimme hallitusta eilen torstaina kyselytunnilla ja Heikki Westmanin hyvän työn pohjalta kysyimme, että kun olemme jo huhtikuussa kokoomus tehnyt aloitteen, jolla tähän monopolihinnotteluun ja ryöstöhinnotteluun puututaan, niin aikooko hallitus tarttua asiaan ja korjata tässä kyseessä olevia lakeja ja myös energiaviranomaisten siitä tekemiä päätöksiä? Samassa yhteydessä myös Pia Kaumaisesti hyvän kysymyksen, että aiotaanko palauttaa rahoja niille lukemattomille kansalaisille, jotka ovat näitä ryöstöhintoja joutuneet maksamaan. Ja vielä Timo Heinonen hienosti. Toi esiin pari sähkölaskua, jossa sähkönkulutus oli nolla suunnilleen, mutta siirtäminen maksoi kymmeniä euroja. Ja tähän vaadimme korjausta, siis vaadimme jo viime keväänä. No nyt hallitus on sitten luvannut, että esitys tulee ja pyydän teitä kaikkia tarkkaan katsomaan, että korjaako hallitus riittävästi tätä monopoli ryöstöhinnoittelua, jotta jatkossa eivät hinnat tällä tavoin nousisi, vai tyytyykö se joihinkin kosmeettisiin korjauksiin. Me kokoomuksessa tiukasti vaadimme, että näistä monopolivoitoista on päästävä eroon ja tämän ryöstöhinnoittelun on loputtava. Kyselytunnilla puhuimme myös muuten terrorismista ja itsekin vaadin, että Suomessa terrorismilainsäädäntöä on päivitettävä esimerkiksi siten, että jos kaksoiskansalainen ulkomailla tekee terroriteon, niin hän ei saa tulla takaisin Suomeen, vaan häneltä pitää se Suomen kansalaisuus voida ottaa pois, vaikka hän on ulkomailla. Ja toiseksi kysyin, että jos oleskeluluvan haltija tekee terroritekoja maailmalla, niin voidaanko toimia niin, että oleskelulupa peruutetaan ja henkilö karkotetaan, vaikka hän on vielä maailmalla eikä Suomessa. Näitä uudistuksia ajoin. Kysyin ministeri Henrikssonilta, mitä hän vastasi. No itse näihin kysymyksiin hän ei vastannut mitään. Moi.